Jou, Stanza, teit sitä biiti? Vittu bonus. Onks tää vittu Electroswing? Ei kun tarvi olla mimmeille lojali. Käyskuppi 100 Victor Royali. Flexa vasta kun nostata pokali. Ota malli muistaa rimmava vokali. Jalakevennys, juuveli, banani. Haluu olla Staramarkku, mutta ne mun idoli. Kone auki, aloita mun striimi. 95 elos, body count 5. Tää on Fortnite, nyt on time, pelan all night. Tossa fly high, sä oot bot Aika sex mei, ne blackit kultaisilla frameil. Tilaa paljon koska mulle koneel, mutta game. Kun poppaan niinku oisin mini. Sale joku ninja oli mun broidin nimi. Joo, tää on Fortnite, koska aamu ohi kun me kostaa. Ja nosta pakko panna, koska puhui ikin roskaa. Victory Royale. Victory Royale. Victory Royale. Victory Royale. Huomen vai tänään? Barcelonasta hakemassa uutta bämää. Jalakevennys, vaikka muuta siis pessu. Sillä huulien välissä on sininen kessu. Poppa minä ja ku bensoi, 3 huu, pääse osaksi mun leffoi. Mitä? Äijät tulkaa tänne, täällä on hemmoi. Nokis. Jäi. Kävi 20 salli, nyt on double pump. Tää Mimi Gym Rap, mulla on trouble naan. Oon ihan pumpis, sippaan priveen. Mutanen skene laihin. Jengilläkään tunteet, noo raha ahnei. Ympäränne boksil, yhtäkki mun vankei hai, yeah. Tiedätkö mikä auttaminen on? Oon tulos! Brody painis rakentaa, droppaan sille primin. Brodis tuli nopee, nyt sillä natsaa timing. Vitusti fragei, vikanörtti hengis. 200 päähän, sama luku penkis. Victory Royale. Victory Royale. Victory Royale. Victory Royale. Urheiluneliöasioissa ota yhteyttä markkumutanen.com.